keli on taas mitä parhain. Ja hyvinkin kuiva. Ja nyt se puhaltaa tuonne toiselle puolelle, mutta melko makiasti tuota pyörittää tuota pölyä. Parikymmentä on tuota lämmintä. Tukit saatiin ajettua tuota. Oi tästä nurkan. Oi kaata nurkan takkaa pois. Täällä nyt on auto hakemassa viimeistä kuormaa niitä tukkeja. Lähteä tuota sinne vuoran päälle tuota keräämään havukuitukuorma. Niin vähän tuli tuota havuja ja iso se aukko siinä, niin se on neljässä kohtaa, kun siellä oli. Niin puhut, niin pitää kerätä ne kyyttiin sieltä, jos kyllä niistä kuorma pitäisi tulla. Laveeriksi oli sinne levitelty. Voi sanoa jo etukäteen, että ei niinkö. Ne ei paina mitään. Ei nuo tukitkaan tuolla painanut juuri mitään. Pikkutukki se tietenkin vähän oli painavempaa, mutta no isoja tukkeja kun nosteli kyyttiin, niin no se 4-5-6 se kärry oli juuri. Nääpä mulukas, että ei tuota mihin akkari menis. Eikä se niin ole, se vastaansa mennyt sinne. Ei vielä ulostaudu sille. No tuossa parkissa on kone ollut. Miten lähtikö se jäljettynyt mehtäkone jäljettynyt mehtä? Oi. Vesipullo on taas kumollaan, kun läiskytys kuuluu niinku samanlainen läiskytys kuin on. Emäntä jos sattuu olemaan sillä tuulella, samanlainen läpsytys kuuluu. Muistaakseni se oli tuon kuulo. Tätä muutosta tuon perkele. Kuulokkeet pois. Minä tästä aamulla korvasin tuon. Kävin täältä tukin loput hakemassa. Melko nahti oli kääntynyt tuonne toiselle haaralle. Siinä yksi mänty sattuu olemaan tuossa. Kyllä se juuri kielisi. Meneepä nyt. Ei ole automaatti päällä, että se jonkun kympin nakkaa sinne päälle. Oi! Vielä vähän. Jaksa. Siitä saa rattaata puutella alas. Oikaa! Saappaat nähdä, mitä ne tulee, mitä tulee. On tässä näitä mahtaa. Näistä jo tulee sen 1,5 nippua ainakin. Tuolla on vielä 2 pinnaa tulee eellempänä. Oikaa! Miten tämä näin on mennyt terävän tuntoiseksi tämä tii?
Uusi tukkihan täällä tosiaan vielä oli. Näitä ei oo. Oliko niitä pari täyttä kourallista taas olla? Kaikkinens. Ja täällä on. On tarkoitus olla sitä isompaa pinnaa, kun on tuota tehty tuommoinen laveritu. Oi. Minä vähän epäilin tätä, että tämä ei kestä tämä kääntöpaikka, mitä täältä on. Meidän on monet kuormat haettu täältäkin. Tuohon väriksi tuota kalliomurusketta päälle laitettu. Ei se vaan siinä auttaa. Ei tarvitse vetää, kun vetosien alla kohan on, niin sitähän pärii. Ei ala jäkältämään ja jypytyvyytteli. Hetkinen. Voiko se ylläs näkyy tuo? Nämä kartta. Punainenhan on vissiin pohjoisen. Joo. Kyllä se on yllä. Joo. On se vaan melekonen tuota. Möhkäle. Muistasinko minä tämän tuota? Ei vaan kuvalokuvana otettu. Minä voin peruuta vähän taakse. Tulee paremmin näköiselle. Nyt. Vehkeet siihen parkkiolle. Tämä valaistus kuvaa siitä. Ei kun 100-prosenttinen zoomi, niin näkyy melko läheltä. No. Ylläs on ykkönen. On se ykkönen, jos on. Jos vain haluaa laskea mäkki. Ne muutamat kerrat, mitä siellä on. On ollut tuota niin sanotusti radalla, niin ei ole meikäläisen maku. On sille mukavia pupeja, semmosia, missä istuskellaan, mutta tuota ei, kyllä se on vähän semmonen jäykkäpaikka. Jäykkäpaikka, vaikka vuoden hiihtokeskus onkin. Ei. Sitten eläkkeellä, kun on niin haluaa vaan laskea, niin sittenhän sinne voi mennä. Näillä kilometreillä ei vielä maistu. Ne tanssihommat. Ja pelkkä laskeminen. Kyllä se on kaikkea muuta. Vehkeet on sen näköiset, on ajettu tämmösen hiesuharju. Hiesuharju, ei kun perkele, käännenkin minä sitä. Kaketsua pois päältä, enhän minäkään. Tämmöstä lentohiekkaa, niin oossa se nitinä ja natinä, kun muinaisjousilla, jos os vehke. Kerran kesässä sasi jousen taskuja olla hitsailemassa. Hyi kaikki. 2000-luvulla tuommosia puhutaan ääni.
Sääri oli. Näinpäkö sääri mikä. No niin, pistinkö minä päälle? No niin. Eikä siltä kuulunut mitään, kun minä luuria painan. No, soittaa vähän uudestaan. Katsotaan, oliko nämä painaa. Ei mitään hirmusia. Joo, niin kauas se näkyy tuo ylläs. Se monessa ei paikkaa näkyy täällä, vaikka melko kaukana on niin raja, tuosta Suomen rajalta. Niin tuota, se melko kauan, melko monen vaaran päältä näkyy, mitä täällä on kulkenut. Tietenkin jos polta keliin, niin silloin se näkyy. Mutta tuota. No. Tietenkin kiikkasee ja keikkasee taas. Oli toi jännä homma se. Sitten menee ne paijat tilaasi. Se viime viikolla lähti se maksu mulla. No sillä se lähti tietenkin se maksu, kun minä maksoin sen. Niin. Tai se meni maksuvarrauksiin ja silloin millä 18 päivä, kun oli minä tilaasi. Tein sen tilauksen ja se menee maksuvarrauksiin ja sitten se lähti sitten mikään päivään. Se on se perjantai ollut, niin se lähti tililtä pois se rahaa. Ja tänä aamuna sitten kahta, kun minä vasta otin ulos nuo veronpalautukset, kun kesäkuun alussa tuli, niin minä tämän omalle tilille niitä, että ei valtio varastaa niitä ennen takaisin. Sitten katsomme, että miten tänne on tämmönen. Ei näkynyt niinkö mitta, että olisi niinkö laitettu tilille rahaa. Ja Räkkilä siis niin minä, että no piru sen verran on tullut, mitä minä maksoin sinne laitavirmaan. Ja sen verran on tullut suurelleen rahaa lisää. Ja kahtelin, niin tilitievossa ei näkynyt mitään. Ja mitta, että olisi niinkö joku maksanut jotta minun tilille. Ja sitten selasi sitä. Minä että ei täällä ole niin maksuja tullut mulle. Ja anno sitten olla niinkö. Ja sitten hoksi minä, että ei kun perkele, että sieltähän ei näkynyt enää sitä sen firman nimeä, koska se oli aika heti siinä. Ei mulla on viime viikon jäljiltä niin tilitapahtumia mittas siinä. Ollut kun ruokakaupassa kävi yhden kerran, ja kaksi kertaa käynyt ruokakaupassa, niin ne oli vain siinä ja sitten näkyy se paitavirman nimi siinä listassa. Sitten hoksin, että sen nimi katosi sieltä tilitievosta ja minä että no perkele nehän rahat ne sitten on ja ei minä laita tästä sähköpostia kirjoitin, että asiakaspalvelu, että mikä on homma tämä, että kun ne näkyy ensin niin varattuna summana näkyy se summa ja sitten se lähti tililtä, että se yhden kerran otettiin tililtä pois ja nyt sitä ei enää näy ja on, sen verran on rahaa tullut pankkitilille, niin ei ole vielä tullut vastausta, se oli automaattivastausta vastaamme miten se on 48-72 tunnin sisällä.
saappaat nähdä sitten. Otetaan, että ei tullut kettä tänne. Ei. Semmonen kova. Minä kävin kirjaavun sitten sinne sivulle, missä minä näen sen tilauksen tilanne valmistella, ja siellä oli tietona, että tilaus on valmiina toimitettavaksi. Arvioitu aika oli, niin peräknättiit luki siellä, että, eli arvioitu niin tilauksen valmistumisaika, niin oli se kolmas päivä 7, että siitähän menee sitten joku päivä, kun se tulee. Saatana, kun säikähin poro juoksi tuolta helvetin auton keula edestä. Porot ne on ihmeessä, kun parmoja on, niin saatana, että ne kirmaa. Eilettä niin tuossa, kun kotiin ajelin, niin, tai kun hallille ajelin tuolta Kaasporista, niin parikymmentä kilometriä ennen, niin peräkkäin juoksi niin hirviä poroa tien. Että mitään ne on oikein ollut touhuamassa tuolla metässä. En minä ennen tuommoista ole nähnyt, että ne samasta reiästä juoksevat ulos sieltä. Tuossa on vähän lyhyt otettu haarikas pois tuosta. Liitoskohta otettu pois, niin jäänyt tuohon pari metriä lumppis. Siirretään sen keskelle, niin ei pitäisi keikua sitten ojettelin. Kylmää keikua huomenna. Keikua enää sitten tuossa. Ei se onnistunut tuommoinen. Minä ajattelin, että minä saan siirrettyä, että oli toisestakin päästä tuommoinen samalla. Miten päin minä laitan? Eikö se tuo parkki vissi niin rappea, niin höhöjen ääntä. Sehän on tosiaan torstaakin päivä. Minä ajoin tälle aamulle kolme reissua tukkia ajan. Nyt jos himaan päin ottais kuorman tästä. Vaan kävisikö vielä tehtaa? Tässä kappalikin kello. Se on 11 kello vasta. Kyllä ne pitää käydä melkein tehtaan. Perkele mennyt kahtena iltana. Mulla oli tarkoitus sanoa, kun minä videolle, että ihan hyvä, että lähdin hyvissä ajoissa. Kerkeen kaupassa käydä ja muuta, että ei mene taas ilta myöhään. No sehän meni sitten loppupelissä niin 5:30 asti silti, vaikka 3:30 lähiin silloin. Tää ne taas oli. Taas oli aikataulut päin prinkkalla. Se oli kyllä oikeastikin ajon puolesta taas päivä. Oli kyllä 8:59 oli ajoaika, kun oli hallin pihalla. Ja niin tuolla on tuommoinen pätkätärys, että
Miten se sinä sinne oot joutunut? Niin oot, minähän se oot tietenkin laittanut sinut sinne. Miten, mutta en niin kuin nuin en ole laittanut. Silvi, syvitäkö täällä on? Paarmoja on tullut melko rutkasti lisää nyt viime päivien aikana. No, ei se ihan mennyt. Ei ihan mennyt, mutta nyt se meni. No siitä tuommoinen. Saisiko tuon haarikkaan tuosta piilotettua sillä, että se ei alkaa törsyttää. Tämä on semmoinen kommentti. Kommenttipuu, sanokaa minun sanon. Suomessa ei saa olla haarikka. Se on aina, kun haarikas on videossa näkynyt, niin se on ollut aina kommentti, että Suomessa ei haarikkaa tasolla. Pitää även painon nosturin kanssa, sekin tähän auttu. No, peruuko oksa töröttää tuossa? Täytyy vielä panna tuolta vähän. Saami, oho, yhdeltä istumalta saami tuota nivun valaamiksi, siirretään sitten. Saataisko me tähän jonkunlainen kolo tehty? Semmonen niin näyttelytyylinen kolo, oppikirjamainen kolo. Saa vielä siihen, kun kehtaa nostella vaan. Nostellaan, menee, ei pitäisi sen niin kommea ilma tuuleskentelee sopivasti. Ja sen kunniaksi. Hyi! Heti on joku elukka naamassa kiinni, kun kääntää hytännän, että ei niinku tuuli käyttää. Mitä siinä nyt alkaa olla? Otetaan kinttahatkin matkaasi. Olkaa hea mikä maa. Maa lentti roikkuu tuu mennäkään. Tieteni oli niissä oksissa multa. Minäpä tuota rimpahutan tuota sille kollegalle, että tuossa. Hörppään kahvit samalla. No niin, otetaanpa tuota. Otetaanpa nyt uusiksi. Hommat tuli selvitettyä. Puhelimessa virta niin vähänä oli, että piti vähän laittaa laturia käyttää reiässä.
Hyf. Nuija. Sitten nuija. Nuija ja nuija. Nuija ja tosi nuija. Kummalta puolella mulla oli kyyvistä. Aa, kauhea minkälainen laveri. Harvon pääsee tosiaan työpäivän aikana niin puhelin noin vähille virroille, että 7% on. Yleensä on mulla laturissa tuota. Voipi sanoa, että se on aina laturissa. Niin. No nytpä ei ole aina ollut laturissa tänä päivänä. Näköjään. Se oli mulla kotona illalla, niin tai aamulla kun heräsin, niin ei sitä ollutko. Oliko 40% virrettä, ei sitä mahtanut sitä äkkiä. Niin. Mitä tuossa vähän vähäisiä määriä on höpötellyt, niin syöskennellyt pois ne loputkin virrat. Mä käärään sut änkkään. Suu. Justiinsa söin jaahelihaa keittoi. Pari kaurapuikulaa tuota juustolle ihan perinteisellä lauantaa makkaralla. En ole aikoihin lauantaa makkaraa tuota ostanut. Eilen kävin sitten kaupassa, niin ostin tuota. Osti, tai se oli vähän puolivaikipakko ostos, kun tuota siinä jotkut ukot ja muorit perkele pyöritteli kinkkuhyllyn, kun minä yleensä ostan tuota aterian sitä ohutta saunapalavia niin leivän päälliseksi, niin ne siinä kinkkuhyllyllä justiinsa perkele kahtelivat ja pyörittelivät ja äimistelivät, niin. Minä otan en jää oottelemaan, että ne saapii sen valinnan tehty. Minä otetaan lauva lördaaks korvia tuosta. Pari paketti. Se on semmonen helppo ja varma valinta penskasta asti. Ei sitä sillä ollutkaan mitään muuta penskana makkaraa kuin tarjollakaan muuta kuin lauantaa makkaraa ja kotleria. Kotleriahan ei pystynyt syömään silloin ihan penskana, kun siinä oli niitä tummia kohtia niitä. Kyllä se monesti vieläkin yököttää, kun sattuu semmonen oikein, että se leipää syö, että kun se sitten rusahtaa suussa, niin hyöle, että mikähän jänne se ei oli. Oli ja niitä tietenkin, joo joitakin, kinkkuja ja semmosia tietenkin varmasti olikin silloin, vaan eihän sitä kun ei itekään kaupassa tarvinnut käydä silloin. Juniorina niin tuota, ei niinkään mitään kärryä ole, että mitä silloin on ollut omassa nuoruudessa. Niinku makkaratarjat. On näitä vissiin niinku jahtimakkarata ja kaiservurstia ja semmosia vissiin ollut. Ja tietenkin meetwursteja niitä on ollut. Meetwursti ja juusto on itse asiassa semmosia, mitä on oppinut syömään niinku tälle myöhemmällä aikuisiällä vasta. Tai aikuinen, koska olisinkohan joku 5-16 ehkä ollut niinku aloin juustoa niinku syömällä sitä, että se pitää olla sitten joka leipäsiivun päällä. Sitä ennen ei tullut paljon juustoa syöttöä ja sipulia ei saanut olla missään ruuassa. Kun se oli aina painajainen, kun mummolaan kun meni, niin sen tiesi, että kun mummo sanoi, että hän tekee pottumuusia ja jaheliakastiketta tai jotain käristystä tai semmoista. Sitten oli sitten sitä sipulia siellä pottumuusissa, niin kyllähän se oli melkoista taiteilua se syöminen. Ei vaan vahingossakaan sipuli mee suuhun.
nyt ne on taas sipulit ja juustot ja muut, niin sipulia tulee laitettua joka paikkaan kyllä. Taitaa tulla pahimmolle niin kevyt kuormat, joutuu nosturin jättämään pois. Tästä ei niin 50 tonnia saa, kun on meillä se takkuuraja näillä puilla. Niin 50 tonnia. Tässä jos saamme sen 50 tonnia niin kuormapainoksi, niin se on sama ajan nosturi päällä, kun sille ei mitään merkitystä sille nosturin jättämiselle. Jos se alle jääpi sen, niin sillä on pitää jättää, että sen saat sen 50 tonnia. Näistä tulee jo. Paljonko sinne tuossa vielä? Se voi pelata, että tulee tämä nippu jo vaan täältä. Sinnehän ei jää tuonne sitten varmaan kuin puolikas nippu tuon alemmas. No, on näin aika paljon. Oi oi oi, kun pätkä tuonne. Menikö ne tuolla omalta? Ei mennyt. Ei mennyt ne ninnannun. Tämä viikko on ollut kyllä melko hektinen. Niitä on tullut niitä ihmelansseja. Ihan yhtäkkiä pelähtyä. Siellä on 300 tukkia siellä ja siellä on sen verran ja siellä on sen verran. No ei nyt 300, mutta sanotaan näin mallin vuoksi esimerkkinä, että ilmoittavat. Joo, siellä olisi tukkia, mitä pitää ajaa. Ja kaikki sahat menee kiinni tällä viikolla, jääpi pariksi viikoksi osa jääpi kiinni, mennäkö ne kiinni ja osa on 5 viikkoa ja miten ne on kiinni. Eihän näitä kestä näitä tuoreita hakkuita jättää. Nehän ei montaa päivää kestä. Niin kuin tuossa ei mitään olla ajettu, mistä tätä pikkutukkia lastasi sillä videolla, niin sillä juhannuksen jälkeen sillä nopealla pikkutukkivideolla. Niin, se äkkiä muuttuu se väri. Viime viikolla hakattuja puita oli. Nyt se ajo juhannuksen jälkeen ne pinot sinne. Niin. Äkkiä muuttuu tuota kontrasti pois. Tuommoinen pätkä tuohon jää raakku. No, menkää mennä kaikki. Kaikki yhdessä koos tasalla. Urkiskelemaan, kun tämä oli tämä laveesi. Eihän näitä saatana ole, 14 tonnia on vasta.
Toivottavasti nämä nyt menee tuohon nippuun, nämä loput, niin ei tarvitse tuota. Ja no ei mennee, eihän se tuossa, vaikka se on kurvinen, niin haittaa tuota. Haittaisi muutama koira, niin se joutuu etunippuun laittamaan. Tuonne pitää saada yksi kiilapuu tuonne alle, se muuten pyörähtää tuonne. Nuo on jotenkin tuossa niillä epämääräisesti. Mikä siellä on välissä? No miksi se? Onko niinku haarapuua? Mikä se? Ei halua leuat sulkeutu. Täytyy tuolle ristironkkelin käynti. Oliko siinä minkä paksu siellä? Ei siellä ole. Oh, kummempia laitapuita. Tuosta lähti vielä yksi ylimääräinenkin puupakka. Joo, piti tuo. Oikea puukin vielä piti ruveta kääntelemään. Joo, se ei haittaa sitä kanavan tilausnappia painelee ja laittaa ilmoituksia päälle ja päälle, että se tuota auttaa meikäläistä ja tätä kanavaa yleensäkin. Ja kanavan tilaaminenhan ei maksa mitään eikä se sido mihinkään. Sitä ei tarvi ujostella, että ei tuu mitään. Niistä ei tuu kuluita. Eri asia sitten, jos jäsenyyshommallaan perustaa, mutta sehän on, sitäkään ei pysty tuota vahingossa laittamaan maksuja päälle siihen, että sehän pitää hyväksyä. Hyväksyä tuota, ottaa sen jäsenyysmaksuhomman, ei tässä katsotaan sitten, kun 100 000 tilaajaa tulee täältä, niin se jäsenyyshomma, niin sitten alkaa jäsenille tulla semmoisia spesiaali. Hardcore-videot. Siinäpä ne oli ne. Vielä sen pitää vähän niinku tasoittelupuita laittaa, ei tuota ilikkiä tuommoisella lähteä sinä on. Kuorman päällinen osa, joka hevonen olisi haakannut pala-asennusta. Koloja täällä, niin ei ilikiä lähti. Katsovat takkaapä, että mikä täällä vientiaalta täällä menee, kun tuon näköinen kuori. Veräjät kiinni, se sen verran pöläjää. No siellähän on yksi säippä on töröttäyty kyljellä. Mene helvettiin parmaan siitä, minne se meni? Meneekö se tuonne ovikoteen? Minne se? Totta se taju lähti, kun sen verran kätteen osu. Se on kuten tämmöstä pölyä. Pirutta se kuivuu huulet. On tos piipannut tämä. Entä tuolla ollut kuusi tukkia tuolla ylhäällä? Ei niitä tänne.
Joo, pitää tätä koivut hakkeen ja ottaa sitten matkaa. Joo, se on. Vieterit on ylhäisessä yksinäisyydessä. 24 tonnia painaa. Gärsi. Ei hirmusia saa painaa. No, kuusi tukitkin, niin... On jo sama, kun no, minä lähdin eri suuntaan, että se oikeastaan paremmin passaa noille koivuille käyvät tuolla. Koivujen kanssa käyvät tuolla mittaamassa, niin... Oikein havukuormalla on, niin se pitäisi käydä ajaa ja käydä... No, saha on niin aika lailla tuossa suoraan, mutta siinä on jokin välissä tuossa. Se pitää käydä noin ajamassa mutka siellä. Luottamassa sinne ja nuija lähtee sitten tänne päin. Mutta kun ne koivulla lähdetään tuonne päin jo muuten, niin ajamaan sitten. Säästävi jonkun kilometriä ajoaikaa ja vaivaa. On se valtava tuo pöly. Mitkä oppali 7 kilometriä tunnissa on vauhtia. Vaan niin Rupperdukki oli tuossa Convoyssa, klassikko rekkafilmi. Puhutti aavikolla menemään sille. Tää kyllä tällä tässä sillä, että minä saan molemmin puolella. Kyllähän sitä saa pituta. Pituuta minä ajan tänne eteenpäin, niin minä syöskentelen täältä päin tätä toista pinnoa, niin sitten loput jääpikin sitten tuon toisen pinon kanssa samalle tasalle. Tämä on vartti sitä pohoja. Saapi tehtaalla puoli tuntia päivystässä. Jaha. No joo, minäpä lähden nostelemaan toi. Otan tuon puhelun. Hiekkapitoista tietä koko viikon, että se on joka paikka on. Joka paikka sitä hiekan pölyä täynnä. Käyvä pesemässä pois, niin eipähän tuot hankaa väljäksi paikkoja. Komia on kelikillä, joo. 16,5 on. On tuota lämmintä, kovaa tuuli on vaan. Kovaa tuuli on joo. Viiden jälkeen aloin kahvia keittelemään. Hoi. Illalla siinä taas jalkapallopeliä kahtossa, niin nykäsin pikkusen uneen siinä. Varmaan joskus pitäähän tuo 10 käyvessä. On siinä tullut jo nukuttua.
kaveri oli laittanut mitä se 10 yli 10, kun oli laittanut WhatsAppi viestiä, vaan en oo sitä lukenut, niin se sillä perusteella niin päättelin, että noin 10 aikaa on nukahdettu. Semmosta alkaa vesi pikkuhiljaa kyllä tämmöisellä helteellä laskee tuo veen pinta. Oli näin, että kävi Ylitorniolla, niin. Suomen puolella oli jo hiekkaralta, kun se näkyy vielä vähän, että muutama ihminen sopii sinne uimma. Tässä se ei ollut vielä Matarengin puolella, niin vielä oli veen alla, oli hiekkaralta. Semmotti. Katsotaan vaan mitä keksitään tuossa. Mitä keksitään tuohon hallille päässä? No pesuhomma se ensimmäisenä on. Sillä minä olin lähin niin vähän aikaisemmin, että ei tuota, kun on vähän lämpöä, niin ei tuota. Ei tarvit tuota pelätä, että pesuaine kuivuu. Keskellä päivää, kun meitä, että alkaa olla lopulle 30 lämmintä, niin suihkutat ja harjat pitää heti pestä pois. Se menee niin pirun työläksi, kun aina pitää 4 metri kerrallaan aina levittää pesuaine ja harjata ja pestä. Niin minä, jos se nyt kestäisi kuitenkin, että kylvi aina kerrallaan pesuaineeseen laittaa. Semmot. Jäi kamera ton toiselle puolelle hallia. Ei tullut kuvattua, kun pesin. Kärryä alkaa vielä viruttelemaan. Se näyttää, että se ei ole paskanen, mutta sehän on aivan tuota pinttyn. Se on paha tuommoinen pölyhiekka, kun se, niin se menee joka paikkaan. Se tuota tahtoo olla, että se kuluttaa sitten. Kuluttaa sitten kaikki nämä. Niin. Akselin kynkät ja noin. Melko hiekassa se on tuolla. Hiekassa, minne tuota tarttuu vain tuo hiekka. Vähän huhtaista pois tosiaan. Ihan passeli keli on. Ei oo mikään hirmu lämmin, vaan se tuo aurinkopiru niin kuumasti paistaa, niin ei. Ei kestänyt aina koko kylykkää pesuaineella pestä, se heti kuivu. Tai kun saa levitettyä tänne toiseen päähän, niin toista päästä se oli jo semmoinen rannuksi kuivunut tuon. Piti vettä suihkuttaa tuon hyttään uudestaan ja sitten harjalla hangata uudestaan. Eipä se hyvästä kuivunutta pesuainetta alkaa pesemään, kun se jääpi semmoiseksi raataseksi sitten. Semmoinen. Onhan tässä jo. No se oli 8.5 tuntia meni tuossa autossa. Tuntui, että eihän minä ole pitkään, mutta 3 varttia on ehkä. Turruutellut tuon pistoolin kanssa, ei kyllä siinä vaan 1.5 tuntia on mennyt. Vurtin kannukin menetti neitsyitä, se minä kirjoitin siihen nyt tuota teksti ihan, että mitä pesuainetta siinä pidetään. Ei tarvi aina miettiä, että mikä siellä on tuolla pöntössä. Semmoinen. Nääpä ala touhua. Nobody needs to know.
Nytpä se on tuota viruteltuna ninnannun. Vähän niitä lentää noita roskeita tuon. Tää on loputon homma sitten. Alkaa taas nuo pinttymät tuot. Tuolle puolelle jos laittais uuden tuon kiskon. Tällä puolella se alkaa olla jo melko väliä. Tääkö tuo tähän niin vaihtava, vieläkö tuo menee puristaa kassa. Tapa hakkee kamppeita. Mikä se tähän? Mikä? Muistikortti tuli täältä. Ei kuulu tuossa. Tampilla sivalsi. Nuo kaksi täältä ulkoa päin poikki. Tuo lähti sitten kun pyöräytin rautaa, niin se lähti se rauta siitä pois. Sitten rälläkällä. Rälläkällä joo. Että se pitäisi niinkö mallata sammoihin reikki. Tää on niinkö kokkiohjelmista, täällä on kaikki jo valmiina. Se perkele sotkee niin mahdoton kun. Ei oo rooskeleppä, on vähän hölmön näkö. Näitä joutaa sitten sunnuntaisin laitteen. No. Joko se on? Niin sen pitää. Somdeska vaan. På svenska. Mutteria ja rikkaa. No, olikin nämä kortonkihanskat liian paksut tähän. Tähän operaatti. Sitten vielä yksi. Kumpi on tuossa näppärä? Tuo on räikkälista vai? Tuo on vaan oikea räikkä. Missä se edes on tuossa? Tuo tämä on ollut tämä. Räikkälista, että se luistaa aina läpi tuosta. Vieläkö joutu yhden kerran käveilemään tallissa? Kyllähän se sen teetättää jo. Siihen otin jo vaan. Sammolla olisi kestänyt olla lyhyempi. Niin se on pitempi tämä kisko kuin aikaisemmin. Joo. Nyt sitä vaikua pitää pyöritä. Kuinka on paksu tuo lokaa? Riittääkö se tuo, kun siinä on? Olisiko se olla perkeleen rikka täällä ulkopuolella?
ei siinä kyllä tosi auki. On se aika leviä, kun pyöritellään tämä yksi iho. Olisiko se reikä sattunut tuohon? Huudel. On, kun tuntuu menevän niin nätistä. No. Sitten pyöritellään loput. Uis. Tänne on melkein aiottu. Ai saa. Vähän ettäämällä, niin olisi kuivat työjelyalusta. Hyvin on tullut taas paitatilauksia kyllä. Kiitoksia vaan, että on tilannut. Rehellisyyden nimissä voi sanoa, että ei. Näillä vaalehommilla ei niinkä rahaa tee. Se on tietynlaista mainonta. Mitä enempi tulee tilauksia, sen enempi sitä mulle jää rikättä. Jos näin ihan rehellisesti sanotaan, niin no teepajatkin, niin jos yksi kappale tulee jokaista tilasta, niin siitä jäpi melko tasa euro per paita. Niin. Ja sitten mitä enempi tulee tilauksia, niin siitähän saapi paljon alennuksia, vaikka sanotaan, että 30 paitaa esimerkiksi, niin silloin jäpi mulle jo. Mitä sitten jääpi per paita? Oliko se melkein 3 euroa per paita? Ei kun olihan se 5 jääpi sitten. Ei tämä niinkin mitään bisnestä ole tämä paijan kauppaa, minkä tämä on lähinnä mainostamista. Ei tarvi kellään katteuksissa ainakaan olla tässä vaatehommassa. Näin niinku tilataan ostamalla teitä tänne tapaita. Tämä kati tuntuu pitkältä, joutuu vähän pöljästä asennustalla. No niin, nyt siinä on. On ja tuo on. Notta pohjassa. Tämä se perkele mulle söi tämän lokasuojan kulman, kun minä en tiedä mikä puu siihen oikein tippui sillä joskus. Siitä on varmaan kuukausi aikaa toista. Ja se kävi vientimies viemässä kuorma ja minä seuraavana aamuna sitten rattatalon potkimaan. Minä ajattelin, että no perkele on syönyt tuosta tuon nurkan, että mikähän siihen on tippunut. No sitten vasta sitten muutama päivä myöhemmin editoista yhtä videoa. Kun se sen silloin siinä kamikatsetiellä tein sitä kuormaa. Sen jälkeen se niin kuin ilmestyi tuon. No sehän siinä paljastui. Minä varmaan olin itse sen pukannut johon, kun se oli sillä kuormaa sittoissa jo. Tuon lokasuojan ratasta vasta, vaan ei silloin hoksannut. Niin ihan omaa huolimattomuutta on ollut tuo.
menee omaan piikkiin tuo. Tuo lokasuojava, minä sen heti oikasin sitten. Oikasin heti tuon rauhan. Kutaa kuin niin on tuota rohviilissa. Tämä kerätä tästä kamppe. Missä niitä nämä on? Kameran jalassa on tuo magneetti. Sille. Tuossa on vielä yksi. Yksi kanta on sitten tuolla kiskossakin. Vieläkö se tuo pystyy? Ei se sillä. Onhan siinä tietenkin näitä. Alle ajosuojiin on lommoja tullut. Lokasuojata siinä on. Ryhissä. Eikä oo kooralla otettu rungosta kiinni. Tuohon joo, maahan. Annapa virrat päälle, katsotaan vieläkö se pellahtu. Tuo. Mikä se oli linkki? Optilinkki. Kuisi. Valumia jäänyt. Tuo. Nämä vinkkarit oikein se on se. Nyt sillä alako. AAAP, elämä APS, järve. Napsuttelen. Otetaanpa puhelin tuosta. Katsotaan. Pitäisikö se viikkoaskiakin kulutella samalla tuosta tyhjäksi? Kerran tuota ostettu. Tulee niin pilo. Siitä pannaan wifi päälle. Sitten mennään Vapko Optilinkki. Hyväksi ja aloit. Täällä on. Mikä tuo? Tämä on tuo. Eikö tuohon kärry? Mikä tuossa? Tämä on käynyt. Ohja perävä. Pitääkö vielä jarrua lähteä polkemaan? En oo monen kuukkaat. Tai no enää minä käyttänyt tätä ollenkaan sen jälkeen. Tämä rommelin perään tuli tämä kärry. Pysy kun se ei näytä oikeita akselipainoja, kun se on jarrut päällä. Katsotaan porukalla, mitä tämä on. Tekeekö tämä mitään? Saan tietenkin ne makkiosoitteet ne hävittän. Sovellustakö? Ei sallita. Musiikkitieto. Perävaunun tiedot, onko se tuossa? On. On tuota rullannut tämä kärsi. Joo. Tämän auton perässä se on mennyt 90
Eikö se oli 14 000, eli 77 000 on mennyt tämän auton perässä. Siitä pannaan turva ja tuolta deaktivoijan akselit. Ei se vissiin nyt ota. Ei mennyt. Ei se vissiin nyt reagoi, kun ei tuota ole painettu. Painetta ei oo, ei reagoi. Lähtee pölyt, kun renkaan täyttö putkella letkulla. Renkaan täyttö letkulla, kun puhaltaa. Meillä tulee tuosta yhdestä ilmaliitoksesta, kun yhdestä ilmapisteestä, niin tulee tuota 11 paaria. Eli mitä se antaa tuo kompuri? Onko se peräti enemmän? 11,8. Joo.
ihan voi kauheeta. Minkälaiseen siivoon meni noin alasi. Pitää näitä koi ajan vähän aikaa ja tilata tuota. En varmaan painatuksella tilaa, mutta takahtuu. Aurinkolaseja on polarisaatiota. Ei se varmaan siinä enää. Mutta kokeilin omilla polarisaatioilla. On olla omilla, mitkä on polaroidut lasit. Niin kyllä ne oli polaroidut ja väri on tuommoinen vähän niinku mikä tuo savu. Ruskea semmonen. Ei se savu ole kuin ruski. Pitää pestä kunnolla nämä. Semmonen. Missä mulla oli puhe? Tää on kello. 11:30. Kyllä siinä on vain 3.5 tuntia ammeni. Aha, ja paitatillaus on tullut. Mhm. Tää kyllä mukavana, tuossa oli pitkästi kirjoitettu tuota. En tietenkään ala kirjoittamaan mitä kirjoittamaan kuin sanomaan, mutta tuota. Aika moni on tuota tosiaan seuraa ja jotka tillaa noita, niin ja vaikka tillaa, niin laittavat sähköpostia noista videoista, niin. Niin. Aika moni on semmoisia, jotka on joutuneet viime vuosina lopettamaan autohommat ja rekkahommat ja vaihtamaan niin alla ihan täysin. Osalla on terveydellisiä syitä, miksi ei pysty jatkamaan, ja osalla on tuota syy se, että se on se kello. Kello on se syy. Paljon tulee tuota. Se on ikävää tosiaan, se terveydellistä syystä joutuu lopettamaan nämä hommat, mutta tuo on niinkö. Mikä siellä. No tuo on kyllä tosi harmillinen homma, että se tuo aikatauluhomma on mennyt. Aika monella niin. Tai niin monella on niin se lopettamisen syy ollut se kiire. Itse en ressaa siitä kiireestä mitään. Se on määränsä mitä kerkeä ja pystyy tekemään. Tyhjää näitä itse ala ressaamaan. Että jos ei tuota, vaan tämä vauhti riitä, niin sitten se ei kyllä riitä kellään. Ja mukava nyt on tosiaan lukke tuommosia pienimuotoisia tarinoita. Ei ne pitkiä oo, mutta tuommosia. Muutama rivi semmonen pikainen selostus, että on ajettu autoa. Se ja se vuosimäärä ja nyt ollaan sen ja sen aikaa oltu tuota pois työelämästä ja kahtovat sen takia ihan näitä videoja tuossa, että mukavaa niin päästä kuitenkin videoiden muodossa tähän autohommaan takaisin. Hyvähän tuo on, jos tuota Nämä videot niin täyttää jollain lailla sen miten se sanoo, tietynlaisen tyhjien
tyhjiä siinä, se itsellä ei ole tuota mahdollisuutta enää jatkaa näitä hommia. Niin. Yritetään tehdä näitä, itse kukainenkin näitä videoita. Ja... Hyvä, jos nämä tuota, auttaa vähänkään siihen ikävään tien päälle. Se on se aikatauluhomma, niin se on kyllä ikää. Se on niin oikeastaan varmaan vittumaisempi kuin se, että sairauden takia joudut lopettamaan. Että... Tai ei niin kykene terveyden puolesta enää ajamaan. Niin, sille ei voi mitään sille, mutta se aikataulu ja ne hommat, niin niillehän on mahdollista tuota tehdä juttu. Ja sehän on hinta. Hintahan se on. Niin kuin monella videolla on aikaisemmin, niin jo silloin viime vuoden puolellakin puhunut näistä. Tästä on niin puuajohommasta ja varsinkin täällä Ruotsissa, että eihän se enää ole täällä sitä rentoa ajamista. Että kyllähän se on mehtäyhtiöt huomannut sen, että se pitää sitä menopalluuta ajan. Sehän se on ikävä, että se tuli se malli. Ennen yhden kuorman suunnilla niin pystyvät muutaman 3 vuoden välein uuden auton laittamaan. Niin nyt hyvä, että 5 vuodessa pystyy maksamaan edes nollille. Semmosta. Jos jostain työstä saa yhtä hyvän palakan kuin puuajosta, niin minä voin sen vannoa, että tuota vaihan alaa välittömästi. Siis jos semmoinen mieleinen homma löytyy. Itsekin teen vaan tällä hetkellä niin ihan vaan sen takia, että pitää laskut maksaa. Niin. Sen takia ajan puit, muuta nautintoa tästä ei saa. Se on viimeiset pari vuotta ollut, että ei. Ei tästä enää ole niinku saanut mitään kiksejä ihmisistä. Ainulta pakko puulla. No tämä on tämä videon teko on tietenkin. Vähän piristänyt tätä, että on. Vähän muutakin on tuossa ohella. Tästä on ollut tuota jonkunlainen niin apu, että se ei tunnu aina lähteä sitä. Kun on pakko lähteä. Semmosta. Täällä alkaa nuo kamppeet keräämään tuosta pois. Lähteä tuota kotihommille leikkaamaan nurmikko. Enkä ole vieläkään sitä suodatinta muistanut hakkeella. No ne öljyt edelleenkin vaihtamatta, mutta olen laittanut X1R nyt siihen moottoriin, että tuota. Jotta suojaa kuitenkin. No oli se öljykin niin kallista, kun minä kävin tuosta UK:lta hakemassa. Ei montaa kymppiä tarvi, niin sehän tuommoisen moottorin saat jo uutena. Kannattaako nyt vaihtaa öljyä?
se 5 vuotta menneet yksi moottori ja siihen joka vuosi kun vaihdat öljyt, niin se on melkein sama hinta kuin tuommoinen moottori, mitä tuossa on, se on vähkis. Semmosta.